Moikka vaan Juutu, mikä vittua teidän meno tänään? Tänään mä kerron tarinan siitä, kun mä tapasin Wayne Rooneyn. Kyllä, tämä lähti siitä, kun minä olin Karge FPS:n luona yötä. Kyllä, kuulit oikein, Karge FPS. Pelattiin Fortnitea siinä koko yö. Mä tajusin, että mulla on niinku vittu futispeli seuraava päivä. Mut sit mä oon silleen, en tiedä jaksaks mennä. No, kyllä mä loppujen lopuksi menin. Karke tuli kattoo sitä peliä mun kanssa. Siellä se oli vitu hullu peli. Mä tein joku 38 maalisia, 5 saksipotkua vähintään. Tai muista se oli. Sitten on pari vuotta aikaa se oli 4 saksipotkua mä tein siitä kai. Joo. Sit mä näen vittu, että Wayne Rooney tulee vittu helikopterin kanssa sieltä niin, että ihan vittu hullu. Mä olin se, mitä vittua tää tapahtuu. Sit se oli silleen vittu. Mä katsoin tuot kilometrin päästä kiikareiden kanssa, että äijä veti vittu hienoa saksipotkua. Ihan vitun nättiä. Mä olisin, kiitti Rooney, että on se paljon hienompi kuin sun saksipotku. Oi sitä vittua. No, Wayne Rooney lähti sit helikopterin himaan. Sitten kun mä olisin kerran Kargelle, että joo, näin kävi. Niin me mentiin sen luo takas pelaa vähän Fortnitea, vähän striimailtiin siinä, niin Kargella oli joku 500 katsojaa siellä striimissä. Se striimi taidetaan just olla poistettu, että se on ainoa striimi, mitä mä olen, että se on poistettu. Joo, sit mä saan viesti niin mun puhelimeen, että Wayne Rooney laittoi joku IGDMS viestiä. Mä ajattelin, mitä helvettiä. Niin mä voin laittaa se tähän se keskustelu tähän näytölle ihan just. Siinä näitte. Juurikin näin. Hän sanoo siinä, että ihan vitun nätisti pelattu. Niinku, mä arvostan tällaista. Sitten se meni silleen, että joo. Sitten se kutsuu mut tos niinku tonne Manchesteriin. Se on Sir Alex Fergusonin kanssa ja Ronaldon kanssa ja niin. Sitten mä lennän sinne. Mä oon niinku mennä. Se lupas tarjoa niinku tiiäks lentoliput sinne, niin osti vittu halvimmat Ryönairin liput. Mä olin siellä niinku, maksat yli 2 euroa ne liput. Mä olin niinku, vittu, on itekin ostanut liput ja vähän parempaa saada, mut täällä mennään, 2 euroa Ryönairin liput, ei voi mitään. Tällaista elämänväliin vaan on. Joo. Sit se Rooney on vaan lentokentän vasta. Vittu, Aapo, mitä helvettiä. Nätti peli oli sut. Halusitko sä tulla tänne pelaa munkaan futis tänne vitu Derby Countiin vai missä ikinä pelaskaa sillä tai manageroi, niin vittu siellä. Ei vissi just sai potkut. Se oli Birminghamin, joo, mä menin Birminghamiin pelaa pariksi viikkoa tai pariksi vuodeksi. Sitten mä olin niinku Jude Bellingham sanoi, että mä oon ihan vittu hyvä tässä lajissa. Mun kannattaisi niinku hakea parempaa seuraa, mut sit vittu mä loukkaannut ja mä joudun lopettamaan futikseen. Ja mä aloin nyt tekemään näitä YouTube-videoja, mutta sellaista se on välillä. Sitten Cristiano Ronaldo tulee sieltä niin ja sanoi, että mä oon vittu. Silloin kun mä pelasin Birminghamissa, niin Ronaldo tuli sieltä, sanoi mulle, että vittu Huoppo, sä oot hyvä, niin sä oot vittu parempi kuin minä. Niin onko se mahdollista? Niin Ronaldo oli just silloin primissaan, silloin, oliko se 2020, oli vielä pelasi Juventuksessa just ennen kuin tuli Manuun, niin se oli hullu aika, mä muistan se oli. Muistan se kuin eilisen päivän. Se oli niin mieletöntä. Mä en käsitä. Joo. Sitten me juotiin vähän kaljaa. Sir Alex Ferguson sanoi, että mä oon ihan vittu hyvä. Että mä oon niinku seuraava. Mä oon niinku parempi kuin Maradona ja Pele ja Ronaldo Messi yhteensä. Että mun kannattaisi harkita niinku jalkapalloa silleen urana. Ja mä loukkaannuin. Enkä mä enää jaksanut, tiiäks. Meni vähän motivaatio, mutta kyllä tämä YouTube on paljon kivempaa, mutta se oli ihan vitun mieletön taika. Mä muistan, Ronaldon kanssa pelattiin, otettiin vähän vapaapotkuja, niin siinä oliko se Buffon oli siinä kanssa ja otettiin vähän vapaapotkuja siinä, niin, ja sit Buffon oli silleen, että sulla on ihan mielestävät vapaapotkut, että sun kannattaisi niinku ottaa aina vapaapotkut niinku vittu aina. Sä oot niinku parempi kuin ketään tässä maailmassa ikinä ollut, et. Joo, no mä otin sit vapaapotkuja siinä ja sit
mä vedin niin kova yhden kerran, että vittu Buffoni käsi murtui. Se oli sen takia sit tuli paska yhtäkkiä. Sitten ei tullut vanha, sit mä vittu mursin sen käden, kun mun hapa oli niin vitun kova. Joo, sellaista joo. Joo, ja sit se oli se, mä muistan sen, kun mä loukkaannuin, niin se oli Birminghamin treeneissä. Joo, manageri sanoi, että mun ei tarvitse tulla treeneihin, kun mä niin Tanna on hyvä tässä lajissa, että mun ei tarvitse harjoitella ollenkaan. Joo, ja sit, joo, siellä oli Phil Jones munkaan. Phil Jones on silleen, joo, mä oon niinku yksin läpi sieltä, mutta Phil Jones on niin saatanan nopeet. Se oli jossain, otti mut 2 sekunnissa kiinni, vaikka se oli niinku toiseen puolelle kenttää, niinku, äijä vaan teleporttaa siihen. Sitten vetää pitulliset sakset siihen mun jalkaan, ja jalka katkee siihen, meni ihan solmuun, niinku se kunnon merimies solmuun meni, ja siitä ei ollut takaisin tulemista enää, ja sitten Rooney on silleen, mitä helvettiä Phil Jones, mitä täällä tapahtuu, ei, niinku tällaista elämä vaan on välillä, ei voi mitään, mut sellaista se on, mut joo, mä lähdin sit takas Suomeen, mua ei vittu kiinnostanut enää, mä en edes käynyt sairaalassa mitään, mä vaan vittu meni suoraan Suomeen, sit merimies on mun jalalla ja sit menin tohon Tyksiin, siellä oli Beckhamin kanssa, siellä oli silloin just joku selkäleikkaus samaan aikaan, oltiin siis samassa salissa ja se sanoi, että mä oon vittu hyvä jalkapallossa, mutta mä sanoin, että mä vittu lopetan, mä en vaan jaksa enää tällaiset. Phil Jones on mua parempi. Joo, ja sit tällaista se on välillä. Ei voi mitään. Tää oli mun tarina, kun mä näin Wayne Rooney. Toivon, että nautitte. Raiskatkaa se tykkäysnappula ja samalla kommentoikaa ja tilatkaa kanavaa. Noniin, jes, se oli siinä. Moikka!